grilli, mitä lähdetään tekemään, niin ihan vastaanteluharjoitus puhtaasti kolmessa jonossa ja sieltä lähdetään ottamaan pallo kiinni ja ekat kolme kämmenelle ja seuraat kolmena ryskylle ja siitä sitten tappo heitto. Annetaanpa mennä. Sitten kun yksi on tehnyt koko putken läpi, niin sitten lähtee seuraavaan jakamaan. Tulkaa vähän lähemmän kuin normaalisti ja... Oliko tää se vanhusten jumppa tänä iltana? Ei, sori. Meillä on tää pesäpallon harjoitus. Tää täällä siellä toisessa hallissa. Lähettää kasvua sitä emmetalla ja sitten kotiin. Ei, ei, kun mennään kattoo mitä siellä. Mennään sitten. Isä! Mitä täällä oli? Meillä on täällä Manserapsan superpesäsjoukkueen harjoitukset. Että se eläkeläisten jumppa taitaa olla tuolla toisessa hallissa. Joo, ja pari miestä on vielä taas yliajalla täällä. Apalla, no sehän käy meille todella hyvin. Joo! Kokeillaan. Kyllä se yhden jumpa vois ottaa pesäpallonkin muodossa sitten. Kokeillaan. Joo. Ootteko te nyt ihan varmoja tästä? Joo. Kyllä minä ainakin olen maksanut tästä. Jaa. No. Mikäpäs siinä. Se on hyvä, että saadaan uutta verta, vanhaa verta tänne. Mukaan. Pitäisikö nää koivaa joku vehkeä? Katsotaan tosta joku. Kaiko se näyttää. No niin, ja minun epistä lähtee liikkeelle. Vaan vielä, ei loppunut vielä. Aina treenaa! Jatkuu. Lisää. Oi, ei tunnu Onko Vesa sulla niitä sopimuspaperia? On mukana. Vielä vaan, jatkuu, ylös sieltä. Kaudettavaa hommaa täällä vesäpallot. Ja onhan vaikka mitä, että sä tulis hiki. No ei niin, ihan totta. Ennään kotiin. Painako se emmeteli tuli? Se meni jo. Perskele. Sinisiä pillereitä, eikö?
Otetaan ne sitten erille. Upi voi jatkaa siitä, ne otetaan vaan kuvaa. Eli sitä samaa vastaantuloharjoitusta lähdetään tekemään. Ja edelleen 30, 3 rystyltä ja sitten sen jälkeen. Olkaa hyvä! Ensimmäiset ovat tehneet, niin sitten varmataan vaihtamaan jakajaa sitten. Oh,